Moi, mä oon Neeta. Sinulla on oikeus hyvään työhön. Se tarkoittaa sitä, että pohjoissavolaisten päättäjienkin on jokaisen päätöksen yhteydessä mietittävä sitä, tuoko heidän tekemänsä päätös tänne lisää työtä vai heikentääkö se mahdollisuuksia saada niitä. Erityisen tärkeitä on liikennekysymykset, se, että kuinka meidät tavoitetaan, miten tänne pääsee. Se on tärkeimpiä niistä. Koulutus on erittäin merkittävä. Millaisille alueille me koulutetaan ihmisiä, ettei tule tarvetta siihen, että ammatin saatuaan pitää lähteä työtä hakemaan toiselta puolelta Suomea. Ja myöskin puhutaan jääkiekosta, puhutaan jalkapallosta, puhutaan kulttuurista, eli niistä tekijöistä, mitä kutsutaan vetovoimaksi. Kaikki nämä on otettava huomioon silloin, kun puhutaan sinun työstäsi. Ja se, että sinulla on oikeus hyvään työhön, tarkoittaa myöskin sitä, että työelämän on oltava sellainen, että siellä jaksaa olla. Ihmiset jää nykyisin noin 60-vuotiaana eläkkeelle, kun alin eläkeikäraja tällä hetkellä on 63 vuotta. Se tarkoittaa sitä, että meillä on jo nykymaailmassa semmoinen 3 vuoden ero tavoitteiden ja käytännön välillä. Ja mä näen yhtenä isona tekijänä sen, että työelämässä on muunkin joustettava kuin sen työntekijän. Piste.